terve. Saanko kuvata persettä? No niin, kiitoksia. Heippa. Ihanna. Älä kuuntele. Voi vittu. Tervehdys, se on Jusu täällä taas. Tänään me puhutaan striimaajasta, joka pääsi jopa uutisiin ja joutui lopettamaan sen striimaamisen, kun se hökälöi aivan liian kovaa. Eli totta kai me puhutaan Tampereen Terosta. Sitä ennen mä haluan kiittää kaikkia, jotka on jättänyt superkiitokset edellisiin videoihin. Mä haluan tähän nopeasti sanoa, että tästä eteenpäin jokaista superkiitosta kiitetään niin kuin videolla, että mä luen ne kaikki superkiitokset videolla. Se ei tapahdu välttämättä joka videolla, mutta ne kaikki superkiitokset kuitenkin luetaan sitten jollain videolla. Jos mulla on joku video, joo, mun mutsi kuoli, on sen hautajaisis, niin sit mä en heti sen perään oo silleen, joo, ja kiitos Sampalle 20 eurosta, suuret kiitokset oikeesti, panin sun mutsiis viimeinen, kiitti Sampa oikeesti 20 eurosta. Anyways, kiitos En tiiä 4889, kiitos Patruuna Panunki Parnelius, kiitos Paskastin, hän paskastaa asioita. Kiitos Nikon kanava. Kiitos Uvu 3130. Kiitos Nikehow 2361. Ja kyllä, mun CS-videoissa viholliset on palkattuja näyttelijöitä. Kiitos Jontur 5868. Huhhuh. Vitun numerot. Miksi teillä on numeroita teidän nimessä? Mitä toi tarkoittaa? Kiitos ovikello numero 2711. Se ei ole 2710, se on 2711. Kiitos S4 Nttu 0. Koska se ei oo Santtu, ei oo. Kiitos Jokkemies 2772. Kiitos Zineo 4078. Kyllä, ne oli ne numero. Kiitos Rasnus. Ja kyllä on, kyllä on. Ehdottomasti on. Kiitos Fät. Fät. Kiitos Puha Eelis 6358. Ei tuu työhakemusten täytöstä video, jos superchatteja tulee, tai siis superkiitoksia. Ja nyt me päästään itse videoon, mutta ennen sitä mä haluaisin sanoa, että tilatkaa se hemmetin kanava, multa ei puutu enää montaa tilaajaa 100 koosta, edellisestä videosta tuli 500 tilaajaa, ja mut puuttuu joku 3 000, niin ihan helposti, jos ihan muutama useampi tilaa kanavan, niin päästään sinne 100 000. Et 12.12, kun mä täytän 22, niin mulla olisi 100 koota. Ja miettikää, miten hullu numerokombo olisi oikeesti. Tosiaan, paikallinen legenda, Tampereen Tero. Tampereella tuntuu olevan mielenkiintoista porukkaa, niin kuin just Lassi Coolmanit ja muut, mutta tähän niin kuin Pirkanmaan alueelle tippui eniten Chernobyl-säteilyä silloin, kun Chernobyl räjähti, niin musta tuntuu, että tällä on jotain tekemistä asian kanssa. Kuitenkin me voitais aloittaa tää video kaikista kuuluisimmalla Tampereen Tero-klipillä, joka oli siis ensimmäinen Tampereen Tero-klippi, jonka mä näin. Tässä klipissä Tampereen Tero istuu bussissa, sit sillä on noin YouTube niin kuin donaukset päällä, silleen, että se lukee ääneen, mitä väki donaa chatissa, ja voitte kuvitella, mitä siitä tulee, kun ne on päällä täydessä bussissa. Kiitoksia, 5 euroa. Media ei toimi, anteeksi. Näyttäkää tissit, tai näyttäkää vaan tissit. Ei perkele. Mä voin kontrolloida tätä. Muuten pommi räjähtää bussissa. En voi kontrolloida. Joo, no niin, ei tuu enempää. Toi on oikeesti siis tosi paha. Tässä on ihmispelkoisen ihmisen niinku kauhufreimi. Kaikki katsoo Teroa tuolla bussissa. Ihan joka ikinen ova. Pistä se pois. Ja pistä se pois oikeesti. Et me ollaan joskus mietitty silleen, että olisi hauskaa pitää semmonen autolla ajelustriimi, missä kaikki donatet tulee tekstuspiitsinä, tieks, isoista kajareista sen auton ulkopuolelle. Mutta siinä kävis varmaan tosi huonosti, niin kuin juuri tässäkin klipissä kävi. Average Nysse kokemus, ainakaan siellä ei ollut joku nisti, joka yrittää päästä ilman lippua sinne sisälle. Ei kuski lähe vaan ajaan ihan oikeesti, et ei tarvii soittaa fobbiin tänne, mä jään tossa seuraavalla pysäkillä ja ihan oikeesti. Pomput. Onko ne jo heti mua vastassa, ohjaaja soittanut? Onko nyt kona? Nyt on kome. Oho. Joo, anteeksi. Joo, mä en tiedä, että mä
kokeile. Mä luulen, että tää joku putka on. Joo, mä rupesin katselemaan tähän, että niin. No mä mulla on se livestream päällä. Tää on niinku... Joo, mitä? Eiku... Parastamme toi. En. Eiku, mä luulen, että se on joku putka. Ei, mä en oikeesti. Mis mä vaikka tulee, että se on joku... Niinku, se, mikä se on? Se, että se on joku henkilö olis siellä. No miksi se sitten meitä auki? Se on vapauttanut vangin vai? No, kyllähän ne olis lukossa sitten. Mut tuo oli auki. No ei tässä oo mitään, ei. Oikeesti. No mitä? Tää me luvattu murtaudut poliisiautoon. Murtaudun, mä vaan katoin sinne. Tässä klipissä Tero käy tosiaan vähän kurkkaamassa, mitä siellä poliisiautossa on. Ja poliisit ei osaa yhtään arvostaa tätä juttua, niin miksi sä murtaudut tänne poliisiautoon? Yritikö sä päästä jonkun vapaaksi? Yritikö sä varastaa jotain, niin kuin mikä juttu? Sitten Tero vaan... Eikö mä halusin vaan kurkkaa sinne, bro. Mä halusin vaan kurkkaa sinne. Et mieti, kun sun kämppään tulee joku, kattoo, että ovi on auki, kävelee sisälle. On silleen, miksi sä murtaudut mun kämppään? Äijä, mä halusin vaan kattoo tänne siis. En mä halu varastaa mitään. Terve, saako kuvata persettä? Tota on muikkeliin persettä, saako kuvata? Tää on tällainen live-lähetys. Täällä on 3000 katsojaa, saako kuvata? No voi kuvata. Voit sä kuvaa mun persettä? No voi kuvata. Et vitussa. Miks sä kysyt näiltä lupaa, että voit sä kuvaa mun? No voi kuvata. No mä etkä mä annan anteeksi. Joo, no niin hyvä. Joo. Siis mitä ihmettä, se ei menny niinku pornovideossa, että äijä menee paikalle, saanko kuvaa sun persettä, ja sit ne on panemassa 5 minuutin päästä. Mikä juttu tää on? Et siis, meneekö se oikeat naiset oikeesti tolleet, mitä? Miksi sä haluaisit kuvata mun persettään? Tätä Tero teki paljon. Tero oli siis tommonen ihminen, että se ei hävenny yhtään mitään, sitä ei kiinnosta vittuukaan. Se vaan menee, ja se tekee, ja se sanoo ensimmäisen asian, mikä sen mieleen tulee. No yksi oli vaan. No halata. No voi halata. No saa halata. No käykö käsiksi? Nyt saa halata. No joo, toi on kyllä aika törkeä. Mieti, kun meet jonkun muijan luokse pihalla vaan. Anna hali. No saa vähän halata. Sit se on. No, en mä haluu sitä. No käykö käsiksi, hä? Ja no, tottakai jos sä teet näin, niin voitte kuvitella hyvin, miten se tilanne päättyy. Pumpulo tuli siinä valoissa. Mä jatkin, että pian matkaa. Enemmin oon huomannut. Mä olin ihan asiallisesti. Silloin oli pompulot oikeesti. Mä tulin. No, kysytään kysymyksiä. Mä tuli, jatkaisin vaan. Pompulla. Terve. Moro. No niin, mitä on asiaa? Tero on live, niinkö? Tero on live, kyllä. Pistä pois sitä kautta. No. Ota. Tero, kuuntele sinne. No vähän kotiin. Joo, terve taas. No virkelle, kajari on päällä. Pistä sen pois. Tää seuraava klippi on todennäköisesti yksi syistä, miksi Tero lopetti striimaamisen. Niitä syitä on toki monia, mutta tää on yksi isoimmista. Sillä tää pääsi ihan niin kuin oikeuteen asti. Ja Tero joutui maksamaan tälle Subwayn työntekijälle 2000 euroa korvauksia tästä. Mikä on päivän subi? Vai nyt, älä kuuta. Mulla on bonni repussa kaikki lattialle makaamaan. Lähtölaskenta 10, 9, 8, 7, 6, 4. Voi vittu, ei, älä kuuntele. Löysä pillu. No pidä kaikki, ole hyvä. No niin, kiitos. No kiitos, hei. Ihan väärässä ole, voisin vittusi uumaan tunkea kyläni. Olette 5 euroa tippiä sille. 50. Toi videoklippi on ihan vitun paha. Siis oikeesti ihan vitun paha. Se on tosi vaikee kattoo. Siis mietin, miten paha on olla toi Subwayn työntekijä, kun ei se voi mennä mihinkään. Se vaan joutuu kuunteleen tota. Siis Terolle ei olisi varmaan käynyt puoliakaan näistä jutuista, jos se pistäisi sen hommelin mutelle, silloin kun sitä pyydetään, että pistä toi juttu mutelle. Ja se poistuisi aina, kun sitä käsketään poistumaan, koska se aina jäi inttämään vastaan. Ei, jos Anna hali, no voi vähän antaa halin, hei. Mut toisaalta, kyllä mäkin 2000 korvauksista kuuntelisin vaikka ja mitä kiusaamista ja huutelemista ja vaikka millaisia donateja. Saanko mä tota paperia? Paperi. Tavi, mene pois. Paperi. Mene pois. Paperi. Mene pois. Saanko tota paperia vähän? Koska Tero lähtee kaupungin manneja turvaan. Ai mitä? Älä tuu tänne ikinä. Saisinko mä nenäliinan? Nenäliina. Ai! Älä tuu ikinä tänne. Joo, anteeksi. No niin, joo loppu. Ai vittu! Ai saatana! Joo. Hei, sä paskoit mun lasit.
Mitä helvettiä? Tää klippi on vähän erilainen kuin muut Tero-klipit, sillä Tero oikeesti se menee tonne sisälle, sitä käsketään poistua, se oikeesti lähtee. Ja tässä ei olisi ollut mitään ongelmaa, jos toi Punjab Kebabin työntekijä ei olisi huutanut sen perään ja sitten lyönyt Teroa, koska Tero oli menossa pois. Jos se äijä ei olisi huutanut sille mitään, niin Tero olisi vaan kävellyt vittuun. Se ilmeisesti ei ollut vaan niin kännissä vielä tässä klipissä, että se ymmärsi, kun ihmiset puhuu sille. Tässä mä koen, että toi Punjab Kebabin työntekijä oli aivan väärässä. Se ei olisi saanut vaan mennä lyömään Teroa ja paskomaan sen laseja, kun Tero oli itse jo poistumassa paikalta. Tän takia ei ikinä Punjab Kebabiin, ei ikinä Punjab Kebabiin. Se on aina siellä Hämeenkadun varressa semmonen pieni kärry Punjab Kebabilla, niin ei ikinä sieltä kebabia oikeesti. Minä on toimitusjohtaja nykyään. Haluatko turpiin? Turpaan! En halua. No mihin mä jatkan matka? No mihin mä jatkan matka? Tuonne vai tuonne ja tuonne? Tuonne ja tuonne ja tuonne, tuonne, tänne, tuonne. Mene tuonne päin. Tonneko? Tonne! No miksi sinne? Mitä siellä on? Tuonne, tänne, tuonne! Tuonneko? Tuonne, minne tuonne? Mihin? Tuonne, voiko vaikka tuonne? Mene nyt helvetti! Voiko vaikka tuonne matka? Ei tuonne noin. No mä lähden tuonne. No niin hyvä, kiitoksia, voisi olla tapauksesta. No niin hyvä. Hato, oikein, alahava. Mä olen menen tonne, mä olen tuonne. No niin kiitoksia, heippa. Ihanna. Sitten taas esimerkiksi tää tilanne on aivan täysin eri, koska äijä menee vaan vittuileen tommoselle äijälle. Äijä haluu vaan niinku, se on siellä venomassa dössää Hämeenkadulla. Äijä haluu vaan niinku himaan. Sit sinne tulee joku toinen aivan niinku ympäri ämpäri kännissä vaan sepaan jotain. Et meneekö mä tonne suuntaan? Lähdekö mä tonne vai tonne? Ja sit sille ei oo niinku oikeesti mitään, että se ois lähössä. Joo, se sano, että se lähtee, mut sit se rupes inttään tosta ihmeen suunnasta ja mitä tuolla päin on ja... Silleen mä ihan hyvin ymmärrän, että Tero lyötiin tässä oikeesti. Sä niinku sanot, että mä en tehnyt mitään. Sitä yhtäkkiä sä niinku striimissä. Sä myönnät kaiken. No se oli vitsi. Vitsi, että tulee senan takaa hyökkää. No joo. Mistä sä olit? Ai vittu, nyt tuli teille ja lähet tonneelta. Niin, tää on toisa kontanttia. Hoite kävi mun niskan taakse. Mitu on? Hei, sampulla! Nyt pois koneelta. Okei, mä menen pois koneelta. Tässä klipissä ilmeisesti Upi oli ensin tuupannut Teron nurin, ja sitten Tero kostaa Upille, eli siis kaksi legendaa samassa huoneessa. Mutta kuitenkin mä luulen, että tää Tampereen Tero-video oli tässä. Oikeesti, yritetään saada se 100K täyteen ennen mun synttäreitä ensi kuussa. Esimerkiksi tohon Lassi Kuhlman-videoon tuli 50 000 näyttökertaa. Ja siinä on 48% ihmisiä, jotka ei oo tilannut mun kanavaa. Eli jos tää video saa about saman verran näyttökertaa, niin oikeesti ihan murto-osan tosta 48% pitää tilata mun kanavaa, että me saadaan se 100 000 tilaajaa. Voitte sitten unsuvaa, kun mulla on se ihmeen play-buttoni himassa, mutta kuitenkin... Kiitos ja moi.